Miksi tää palassi vaan voi levittää ja se ei kuole? Rappi vielä. Yksi on meri vielä. Nice! Pilvi. Jumala. Nice, tossa. Ottakaa klipille, ottakaa vittu klipille. Ovi. Nice. Tapsalan treenaa kaikki mun tapot vittu. Varmaan AVG. Se on tullut B-mainista läpi, se on konnu. Ei oo siis lukua, mutta mulla on intuitio. Because it's fucking ugly. Fuck you. Bro. Juuso Ahin pihalte vittu mitä ärsyttävää ääni vittu. Ja mä otan famauksen Palat se konnoon. Ja se ampuu mun! So bad. Fucking bot, you can do nothing. Offense. Ei vittu. Ei oo tosi. Se on niin tuonne. Mitä tapahtuu? Fucking annoying it, shut the fuck up. Tiedätkö sä mitä mä nyt teen? Don't talk to me, fucking idiot. Why you so salty, man? Shut the fuck up, salt! Oli vittu hiljaa! Varmaan vittu. Two outside, one silver, one boxes. Bro, do normal. Hey, yellow, shut the fuck up. Fucking Tuo aivan toxic, vittu. man. Mä sais selville, että ne oli... Shut the fuck up, you fucking dog. Shut fuck up, man. Why you bullying, man? Can you now shut the fuck up, you fucking child? Fuck you. Bot. Man, You are what bot. is this aim? What is this aim, man? Why, what the fuck you doing? Why you all the time spitting your mouse? What the fuck, man? You all the time for sensitivity, it's like this. Look me, look this. You're like this, man. This is like how you fucking move your fucking mouse, man. It look like this. Siinä luki joku, että 24 eurolla voi ostaa niinku vuoden takuun ja sitten olikin 50 voi ostaa 2 vuoden takuun. Siihen voi myös saada joku kuljetus kuljetustakuukin. Mitä vittua nää pelaa? Häh? Tämä on veri kovaa takuu. Kato, me tällä tavalla näin pää Haapuuniemessä tänne. Ne ei osaa olettaa, se olisi yhtäkkiä piikkaa tosta. Sitten tällä tavalla. Ja noin. Älä äkkiä kun piipannut. Laita alla. Laita ihan pitu. Ei tää oo todellista. Joo, nyt lähtee todellista. reportit tässä välissä. Ei tää oo todellista. Ei se tietää. Hyvä. Ne nyt vittuu sitten eestä. Vittu, me ollaan köyhiä. Kaikki muut paitsi minä näköjään. Siis kaikki muut paitsi, siis kaikki muut, siis minä on köyhiä. Niin sä oot niinku ainoastaan köyhä. Menee ehkä heveeni jopa. Ei, tää ei vittu, se kyllä tulee donatesiin varmaan. Ei vittulan väki! Joo. Vetämättömän pelin jälkeen 20 minuutin taukoa. Mitä? Tää kyllä melkein. Tää vittu lähtiä käymään vittu mummulla. Saatana vittu kun se pikirja oli se. Tää se nyt Lopeta. Älä sano tolleen. Käytä tätä mun päiväväki on vielä kiinni, tuu laittaa kiinni se.
Mutta se on ihan hyvä, kun mikä käimänä saatana. Mullakin on sauna. Mä tulee kyllä räävä sun. No niin, se on vittu saatana 2 erää, niin tämä peli on ohi. Joo, ja me otetaan ne kummakin. No me tarvitaan kyllä 3. Eikö vittu 3 tässä pitää saatana ottaa. Isä Ei, nee! mä kuivasin yläpeli. Mä pelaan midia. I play mid. No, Windows Smoke. Fuck, knife. Niin kaveri, tapsa. Mä pannaan vittu muutaman dinkin näille boteille. Näköjään joo. Oota päästä sitä. Tää saa voitot tänne, ei tarvi mennä. Some sugar blade is dead, sugar blade, fucking ugly, sugar blade. God bless you, you fucking pagan. Okay, now it's time to go mutka to fucking muna pystyssä, to levittää vihu. Onko se midi-rykää vai? Siis mä en osu. Onko mä yksin kahtamassa, tappelemassa siellä? Tapsu